korjaan letti. Tässä vaiheessa tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pientä vlogia. Ollaan menossa Hämeenlinnaan katsoa peliä. Mulla on hirveä kiire. Mun Uber venaa tossa alhaalla. Mennään Mikulle ja sieltä lähdetään sitten kohti Hämeenlinnaa. Ai ai ai. Ai ai ai. Hei, mitä ukko? Ihan jees, ihan jees. Just sanoin tässä kameralle. Uusi kello, uusi auto. Huhhuh. Paljon tässä on nyt polleja sit? Tässä on 6500. 6500 heppaa. Tiedätkö, mitä sun peukalolla on käynyt? Mä oon näyttänyt sitä niin paljon kaikille, että se on mennyt paskaksi. Vittu! Mä en uskon, että se on mahdollista, mut vittu ilmeisesti peukalo voi mennä rikki, kun mä oon ollut tälleen kaikille, tiedätkö? Niin vittu, se ei noussu enää. Ei vaan, tästä tuli välittömästi content video. Mä mietin, että jaksaks mä kuvaa tästä videosta. Tästä päivästä video, mutta mä oon täyttänyt niin paljon peukkuu vaan. Siis tehän tätä peukkuu, sit se kaikki katto autoa, mä oon vaan tälleen. Joo. Ja hymyn verran. Vittu, et se aamulla sattu vitosti peukkuu. Siis mä katsoin, mikä tässä on, vittu, piti laittaa siteet ja kaikki. Nyt pystyy taas vielä se näyttää jengille. Kiitos paljon, hyvää vapaa. Hyvä lappu sullekin. Käy kautta juureksi ikään haltuun, se näkyy tuossa. Oho. Mr. Gamble. Se on prio. Parhaat pääsee. Ai Mr. Gamble. Ai Mr. Gamble pääsee kaikki. Niin. Se on semmonen laari, niin, että sinne pääsee kaikki. Tos vilahti just Mr. Gamble IG. Hei, nähdään juureksi. Moro. Kiitopia kyydistä. Yeah. Moro. Moro. Nähdäänkö täällä pikku kauppakassi nyt sitten tuonne? Kuteleko murisee? Ai ai ai! Onks täällä joku chatti, että miten tonne mennään sisään? Ei oo. Mä uskon taas, että Ronilla on hyvä, se on hyökkäjänä. Tää on tämmönen Mikirokka-dokumentti tänään. Terve! Hello. Täällä on vastaanottokomitea. Mitä jätkää? Kiitos. Mulla on yksikäs käytä. Yes, yes. Moi! Kiitos. Teillä molemmat samas jengissä, vaikka täällä? Ei, seuraava. Ai ja moro. Te olette hävinnyt äijä. Ei mitään, elä takamerkki. No on tää kyllä paskempi meno täällä meidän kopissa. Tere, mitä äijä? Ei mitään, tää oli tuttu. Katso. Meidän coach on tullut paikalle. Coach is in the house, no niin. Mutta tää on meidän valmentaja. Mitä äijä? Joo, valmentaja. Joo. Leija fitti, pakko mennä. Tää syntyi tolle. Täällä on setit. Mä just äsken kysyin, että mikä on säväs paitsi? Voisiko joku kertoa valmentaa, mutta ei säväs kuulemma edes ole paitsi. Ei oo paitsi, siellä on kämppi vaan suoraan maaliin. Mut ainakin nähdään koko peli maaliin. Siis meidän koulutsella sanoi, että siellä on sit neljä jätkää täällä. Joo. Niin, en mä tiedä, kai mä vaan sit oon siellä näin. Pureskele jotain purkkaa. Maalivahdin alue on pyhä alue. Elikkä kuka teillä on mokena? Fyysinen peli unohtui kokonaan, eli käytännössä pelkästään olkapää kontaktit on ok. Selästä työntäminen. Joo, käytännössä. Kyllä me nyt olkapää vähän nyt sallitaan. Selästä työntäminen, ei. Tää meni nyt vähän. Mä luulen, että mun ei tarvitsisi niinku hirveästi tää vastuut. Piti tehdä kenttiä tossa aivan hukassa. Mä en edes tiedä, miten tää toimii tää peli. Pistää ovi kiinni. Tästä on tosi vaikea veskan ottaa kiinni. Täältä laitoista on paljon helpompi ottaa, kun peittää paljon enemmän. Eli tää pidetään kiinni, ollaan siinä pelaajissa. Ja sitten tää alue, tässä näin. 3, 2, 1. Juu! Alas!
liikkuu, hieno, hieno maalin tein. Joo joo, kyllä se on parempi, että mä oon vaihossa. Ja valmiina vetämään komaa ja ottamassa se kiinni. Mut niitä on ihan yksittäisiä. Aivan paskaa. Jos tulee pallo tonne kulmaan. Siis aivan, mulla ei ole ääntä, me voitettiin tää peli. Tossa lopussa me oltiin 3 maalia tappiolla. Sit noustiin, sit tuli pieni takapakki taas. Tasotettiin ja viimeisellä minuutilla voittomaali. Aivan sairas, nyt lähdetään jatkaa vapunviettoa. Tää oli ihan käsittämätöntä. Siis tiettekö te, tää oli niinku, mä odotin vähemmän. Tää oli ihan siis käsittämätöntä. Mä en itse asiassa tiennyt. Tai kyllä mä itse tiesin, mutta en muistanut tätä hyväntekeväisyysjuttua. Joku yli 16 kiloa förkkaa kerättiin. Siis mä katson kans sitä summaa, että mitä. Mut se on siis oikeesti ja se on niinku menee hyvään. Sehän tässä on kaikista tärkeintä. 16 tonnia ja toi oli siis ihan sairas toi peli. Siis toi oli ihan sairas. Me oltiin koko ajan häviöllä. Sitten me tasotettiin. Sitten mentiin yhtäkkiä, oltiinkin 3 maalia häviöllä. High risk, high reward. Ei siinä, nyt takas Helsinkiin ja sit katsoo vähän, että mitä sitä niinku... Mitä peliä sitä pleikkarilla pelaa? Se on vappu. Se on vappu. Tuolla on aika paljon jengi menossa tekee kaikkea ja on kaikkia suunnitelmia. Itelläkin on ollut tässä muutamia pläänejä ja parit kutsut tullut muutamiin juhliin. Tiettekö siis jotenkin, vaikka mä olin vaan valmentaja, niin mä eläydyin ja otin toi jotenkin niin tosissaan sit kuitenkin, että mä oon aivan poikki. Mä en oikeesti ole varma jaksaks mä lähteä tekemään mitään tänään. Ehkä sitä pitää joskus kuunnella vaan, tietsä. Mitä sydän sanoo ja ottaa tänään vaan iisisti ja voitais katsoa vaikka jotain leffaa innankaan ja tilaa vaikka pizzaa, tiiätsä. Sit huomenna herää sille ilman krapulaa, kun koko Suomi on ihan paskana. Tällä hetkellä se kuulostaa niinku parhaalta suunnitelmalta. Ai, kattokaa mikä saapu. On se vaan ihan älyttömän hyvän näköinen. Ja siihen kylkee vielä yks huurteinen. Vähän epäluulainen olo, että tulen mitään tekemään, mutta semmonen fiilis mulla on, että mä ehkä haluan päättää tämän videon tähän, koska mitä ikinä mä sitten päätän, niin joko mä haluan nyt ottaa vähän iisiä, tai sitten mä tosiaan lähden vapunviettoon joko tai. Mutta kiitos, että olette ollut matkassa messissä. Muista tiputtaa tykkäys videolle ja muista tilaa hei kanava, niin saatte sitä aina ilmoituksia, kun tulee uusia videoita. Tässä vaiheessa myöhäiset vaput teille kaikille ja me nähdään seuraavassa videossa. Sosiaalisesti. Moro.